Jatketaan oikeastaan täällä. Ensimmäinen pieni kohta on nyt, että kytkeytyminen sote-muutokseen. Eli käytännössä me on pikkusen hahmoteltu sitä näiden kehittämiskokonaisuuksien toimeenpanon niin kuin tavallaan tukea. Sitä, että ja tämä on erityisesti nyt se osio, johon me toivotaan teiltä kommentteja. Eli että te annatte meille päin sitä, niin kuin, että mitä se on, mitä te tarvitsette, on se ydinkysymys kyllä nyt. Me on hiukan todella hahmoteltu eli ja ajateltu, että sen muutoksen tuessa on niin kuin tavallaan oleellista se, että miten se niin kuin kytkeytyy siihen sote-muutokseen. Että se on semmoinen yksi, että tavallaan, että se kulkee käsi kädessä myös ihan niin kuin se kulkee täällä niin kansallisella tasolla, niin se kulkisi siellä maakunnan tasolla samalla tavalla sitten käsi kädessä. Ja sitten näitä valtakunnallisesti organisoituja koulutuksia, mutta että sitten siellä on myös tietysti tarpeen, että mitä tapahtuu maakunnan tasolla, eli tavallaan sitä osaamisen täydentämistä sekä että. Eli että mitä ne sellaiset tavallaan koulutukset on, mitkä pitäisi mennä niin kuin ihan niin kuin lähteä täältä niin kuin koko valtakunnan tasolta ja sillä lailla, että yhtenäisesti kaikille. Sitten miten ne muutosagenttien ja heidän tehtävistään valmennusta ja yhteistyöasioista olikin tuossa jo puhetta. Ja sitten tämmöinen vertaisoppiminen, yhteistyön organisointi maakuntien hankkeiden ja toimijoiden kesken. Eli tavallaan tämä on ehkä ehdotuksena siitä syystä lähtee menemään eteenpäin kanssa, kun minusta tuntuu, että kasteohjelmakaudella meillä oli oppimisverkostot, joilla tavallaan ne olivat semmoisia yhteiskehittämisen areenoita. Niin mä ajattelin, että ne olisi varmaan ihan käyttökelpoinen niin kuin tapa niin kuin jatkaa eteenpäin ja tavallaan sitä kautta tavallaan me voidaan tehdä yhdessä sitä. Samalla kun me tuetaan teitä, niin tavallaan te tuette myös meitä tavallaan niin kuin hahmottamaan tätä isompaa kuvaa koko ajan. Ja sitten tavallaan se, että miten se arviointi on sitten tavallaan niissä maakuntien hankkeissa. Eli siellähän piti tehdä kaikkien sen arviointisuunnitelma selkeästi sinne ja se, että miten sitä itsearviointia viedään eteenpäin. Mutta sitten tarvitaan myös sitä arviointia siitä, että tavallaan että me nähdään, että miten tämä liikkuu niin kuin kansallisella tasolla tämä, että miten esimerkiksi perhekeskustoimintamalli etenee. Ja sitten yhteistyötä, tuossa jo on aikaisemmin jo korostettu sitä, että se kaiken kaikkiaan viestintä, että miten tavallaan, että se menee niin kuin riittävän yhtenäisenä se viesti niin kuin joka suunnassa. Se menee myös siellä niin kuin maakunnan tasolla myös se viesti samalla tavalla eteenpäin. Ja sitten tämä riskien arviointi on semmoinen varmaan, mitä pitää miettiä, niin kuin, että löydetäänkö siihen tämmöistä vähän niin kuin yhtenäisempää ja myös sitä tukea myös sitten. Ja tämä on oikeastaan sitten vähän tarkemmin vielä tässä, eli tavallaan me on ajateltu, että jos se on semmoinen hyvä tapa tavallaan että jatketaan vähän tällä tyyllä kuin työpajaprosessit, mutta ei ehkä ihan samoilla kokoonpanoilla, koska kokoonpanot laajenee, niin että olisi tämmöiset kaksipäiväiset tavallaan niin kuin tapaamiset, verkostotapaamiset, ja että siinä olisi ensimmäinen päivä, olisi semmoisia yhteisiä osuuksia. Koska on hyvin paljon asioita, joita pitää viedä yhdessä eteenpäin kuitenkin. Ja kaikki tarvitsee tavallaan sen saman tiedon joka tapauksessa. Ja sitten se toinen päivä olisi tavallaan enemmän tämän niin kuin kehittämiskokonaisuuteen tai kehittämiskokonaisuuden sisältöihin liittyvää asiaa. Ja sitten on ehkä heitetty ilmaan myös sellainen ajatus siitä, että onko tarpeen tavallaan tämmöiset jonkinlaiset pysyvät niin kuin kehittämistiimit tai työpajat. Siellä oli myös valtakunnallisia tehtäviä niissä suunnitelmissa, eli niihin esimerkiksi pysyvien työryhmien asettaminen sillä, että saadaan edettyä niiden asioiden kanssa, niin on varmaan. Mutta on varmaan sellaisia, että joita tarvitsee miettiä, kun mä ajattelin, että esimerkiksi tuo johtamiskysymys on varmaan sellainen, jota tarvitsisi edistää niin kuin yhteisenä asiana. Ja sitten kaiken kaikkiaan tuo vertikaalinen yhteistyö, eli toimista niin kuin oikeastaan aikaisemmin jo puhuttiin, että miten tavallaan niin kuin erityis- ja vaativan tason palvelut niin kuin tekee yhdessä matalan kynnyksen palvelujen kanssa. Ja mitkä on ne hyvät käytännöt, että me saataisiin niin kuin toimivia käytäntöjä siihen. Ja sitten tuo monitoimijan arviointi on varmaan, sitä on tavallaan avattu
sekä matalan kynnyksen palveluiden niin kuin näissä työpajoissa, ja sitten sitä on avattu tuolla erityisen vaativan tason palveluiden näkökulmasta. Niin nyt näitä tarvitsisi jollain tavalla piksata yhteen ja tavallaan käydä sitä oikeasti sitä yhteistä keskustelua tästä kokonaisuudesta. Ja sitten siellä on tietysti myös tarve eri kehittämiskokonaisuuksien tavallaan sen substanssin eteenpäin viemiselle. Eli tavallaan on ajateltu, että onko silloin tarpeen myös ihan semmoisia niin kuin sisällöllisiä teemakohtaisia tavallaan tämmöisiä niin kuin työryhmiä tai sitten työpajoja, joissa mennään niin kuin edetään sitten jonkun yksittäisen toimintamallin tai jonkun muun kanssa eteenpäin. Ehkä tässä perhekeskustoimintamallissa se tulee toi kohtaamispaikan näkökulma on ehkä semmoinen, joka voi nousta sellaiseksi. Sitten vanhemmuuden tuki ja sitten näitä on myös muita siellä. Ja sitten esimerkiksi lastensuojelun puolelta varmasti nuo laitoshoidon, perhehoidon tämmöiset niin kuin kokonaisuudet. Ja siellä on varmasti myös muita asioita, joita pitää miettiä sitten, että mistä tavallaan on tarpeen sitten mennä niin kuin tavallaan edetä tämmöisellä ehkä, että mä sanoisin, enemmän tämmöisellä niin kuin pohjatyön tekevällä työryhmällä, joka tuo sen sitten tavallaan näihin isompiin niin kuin yhteisiin tapaamisiin ja sitten peilaa sitä työtä ja sitten taas jatketaan. Ja sitten on tietysti tämmöinen verkkotapaamiset. Tuossahan oli tavallaan niin kuin hankevalmisteluvaiheessa oli myös tämmöisiä niin kuin verkkotapaamisia, että verkkoklinikoita, että onko tämä semmoinen yksi toimintamuoto, joka auttaisi tavallaan teitä menemään eteenpäin. Samoin kuin sitten tietysti tämä, että mikä on tämä muu virtuaalinen tuki sitten voisi olla sellainen. Sitten me on vähän mietitty sitäkin ihan noita maakuntakierroksia ihan sillä lailla, että tavallaan sillä lailla, kun menee paikan päälle, tämä on vähän sama kuin tekee kotikäynnin. Että tavallaan, että silloin tavallaan niin kun se, ne on aivan erilaisia ne tilanteet ja tavallaan siinä tulee ehkä paljon syvemmin keskusteltua niistä asioista molemmin puolin. Niin, et onko se sitten semmoinen, että tietyllä ryhmällä lähdetään maakuntakohtaisesti ja käydään läpi tavallaan sen maakunnan niin kun hankkeiden tai kehittämiskokonaisuuksien etenemistä. Ja samalla myös niin kun tavallaan pystytään vaihtamaan sitä tietoa tavallaan niin kun eri kohdista. Ja sitten meidän tarvii päivittää kyllä tuo järjestöt ja seurakuntahan on tehnyt hyvin laajan kuvauksen jo aikaisemmin siitä, että mitä palveluja ja vapaaehtoistoimintaa heillä on. Mikä on tämmöistä tavallaan arjen tukeen tulevaa ja sitten on myös sen vaativan erityistason niin kuin tavallaan palveluita. Niin mä ajattelin, että se varmaan on se kokonaisuus, joka on välttämätöntä päivittää tavallaan. Ja tavallaan, että se myös tulisi niin kuin tueksi sitten tavallaan maakunnille siihen, että mikä voisi olla semmoinen palveluvalikko esimerkiksi. Ja sitten me ollaan ajateltu, että se on tarpeen koota myös tietoa näistä kuntajärjestö, niin kuin tavallaan tämmöistä toimivista käytännöistä. Että ihan sillä lailla, että kaikkien ei tarvitsisi niin kuin kokeilla kaikkia, vaan että näitä voitaisiin sitten niin kuin vähän jelpata toinen toisiaan tässä kohdassa. Sitten yksi iso asia, kun tuossa on puhuttu lapsista, nuorista ja perheistä, että kuinka he ovat mukana, niin tavallaan se on, että miten me saadaan tavallaan pysyvät rakenteet myös luotua sinne niin kuin tavallaan siihen niin kuin työhön ja siihen, että he on oikeasti mukana. Eli tavallaan, että he on asiakasosallisuus, eli he ovat oikeasti niin kuin henkilöinä mukana, kun sitä työtä tehdään eteenpäin, suunnitellaan, kehitetään. Ja tavallaan sitten ihan vielä myös arviointinäkökulmasta. Sitten kokemusasiantuntijoiden sen kokemuksen, niin kuin tavallaan, että miten me saadaan sitä välitettyä sinne tavallaan siihen myös päätöksentekoon niin, että tavallaan, että se avun ja tuen tarve niin kuin pystytään niin kuin paremmin tavallaan niin kuin tämmöisiin antamaan oikeasti sitä apua ja tukea siihen, mihin tarvitaan. Ja sitten noi asiakasraatinäkökulma olisi semmoinen vielä, ja siellä on paljon varmaan muita sellaisia asioita vielä, jotka on käyttökelpoisia ja joita on käytetty teille paikallisesti. Ja tavallaan erityisesti ehkä se iso kysymys on, miten sitten näiden pienten lasten kohdalla. Sitten on varmaan mietittävä, että miten heidän ääni ja heidän vanhempiensa ääni saadaan kuuluviin tässä.
Eli tavallaan, eli me koitetaan valmistella sitä pohjaa nyt tässä, ja sitten me toki todella kiitollisena otetaan vastaan se teidän näkemys siitä, että mitä se olisi hyvä olla. Ja samoin me peilataan tätä useimmissa tilaisuuksissa varmaan, ja sitten me käydään ohjausryhmän kanssa keskustelua ja muiden ryhmien kanssa vielä kanssa. Ja sitten me on ehkä ruvettu hahmottelemaan sitä tavallaan sillä lailla, että mitä muutoksen tuki pitää sisällään, eli kenelle sitä kenelle se pitäisi kohdentaa. Ja tavallaan mitä sen pitäisi olla tai olisi hyvä olla ja kuka sitä niin kuin voi antaa tai tehdä sitä. Et kenelle, kuka ottaa kopin käytännössä, kantaa vastuun siitä. Ja sitten miten sitä tehdään. Eli mä näytän tuossa seuraavassa diassa, miten me on vähän niin kuin koitettu askeltaa sen kanssa eteenpäin. Ja varmaan yksi tärkeä asia on se, että miten tämmöinen yleinen tietoisuus tästä ohjelmasta ja erityisesti noista näistä kehittämiskokonaisuuksista, että kuinka me saadaan sitä menemään eteenpäin. Ja sitten tosiaan nämä yhdessä vietävät asiat ja sitten että tavallaan meidän tarvii liikkua asioissa aika monella tasolla. Ja sitten meidän pitää liikkua myös, niin kuin miten sanoisin, ihmisten kohdalla ja eri organisaatioiden kohdalla. Eli mä oon miettinyt välillä, että riittääkö matriisi enää, että miten tämä pitäisi piirtää tavallaan tämä kokonaisuus. Mutta että tämmöinen on ehkä vähän hahmoteltu nyt, että muutosagentit tulevat olemaan hyvin keskeisessä roolissa. Toki tästä esimerkiksi puuttuu nyt sitten LAPE-ryhmät vielä, että tämä on täysin keskeneräinen nyt tämä, että se on ihan muutamia asioita vasta. Eli me ollaan ajateltu sitä, että siellä olisi nämä kehittämiskokonaisuudet ja sitten tavallaan niiden sisältö on myös semmoinen tavallaan semmoista, mitä olisi hyvä viedä tavallaan se nyt niin kuin, kun mä ajattelin, että jokainen muutosagentti todennäköisesti tulee vähän erilaisesta niin kuin tavallaan niin kuin työstä, edellisestä työstään. Että tavallaan saa niin kuin käsityksen siitä, mitä kaikissa näissä esimerkiksi projektisuunnitelmissa, että mitä sinne sisältyy. Ja sitten tavallaan siitä juurruttamisnäkökulmasta, että miten tavallaan niitä asioita saadaan juurtumaan, kun puhutaan että tavallaan, että tehdään pysyvää muutosta, niin tavallaan, että miten saada pysyvä muutos aikaiseksi loppuviimeksi. Että tavallaan ainakin, miten mä sanoisin sinne, että jonkinlaiset semmoitteet stepit, jotka väkisin tavallaan pikkuhiljaa vie sitä oikeasti sitten jatkossakin eteenpäin, koska tämähän on hyvin lyhyt aika tämä 2 vuotta. Kun loppujen lopuksi kun ajatellaan suhteessa siihen, että kuinka suuri tämä muutos niin kuin on ja tavallaan mitä tämä niin kuin koko LAPE-ohjelma pitää sisällään. Sitten nämä LAPE-tavoitteet ja sitten myös se muutoksen johtaminen. Se on aika tiukkaa viedä niin kuin eteenpäin sitä asiaa, koska siellä tulee erilaisia ääniä hyvin paljon. Ja sitten toki tietysti sen sote-valmistelu, mutta siitä oli tuossa puhettakin, että ne muutosagentit, että kuinka heidät liikitetään kiinni tavallaan tähän työhön nyt. Sitten nämä me on ajateltu, että nämä hankkeiden projektinjohtajat ja koordinaatiot, tai siellä on kehittäjiä, tai ne on vähän erilaisilla nimikkeillä, oli näytti olevan noissa hakemuksissa, mutta kuitenkin, että he on yksi ryhmä, joka tarvii ihan selkeästi sitä, niin kuin sitä tukea siihen eteenpäin menoon. Ja se, mitä on aikaisemmilta hankekausilta ihan selkeästi noussut, se, että se on se projektin seuranta ja hallinta, on se yksi iso kokonaisuus. Sitten tähän mä en ole kirjoittanut semmoista tavallaan semmoista kohtaa, että he tarvii myös niin kuin sitä yhdessä niin kuin alas istumista sitä, että he voi puuskasta jossain ulos sen, kun kaikki ei aina mene ihan nappiinsa tavallaan, että he saa myös vertaistukea toinen toisiltaan siihen työhön. Ja sitten se, että he voi johonkin tavallaan niin kuin kertoa sitä, että kuinka ahdistavaa se välillä on ja tuntuu, että ja kuinka rankkaa se on loppujen lopuksi, niin että myös semmoinen. Ja sitten tavallaan yhdessä tehtyä varmaan sitä itsearviointia ja myös he tarvitsevat sitten näistä kehittämiskokonaisuuksista varmaan semmoitteen vähän tiiviimmän paketin. Sitten me on tuossa on pysyvä virkamiesjohto. Eli nythän siellä on aika monessa kohdassa varmaan se LAPE-ryhmä on jo semmoinen, että jossa on niin kuin ydinvirkamiehet mukana.
Mutta kuitenkin tavallaan se, että jos ajatellaan, että tästä saadaan niin kuin pysyvää toimintaa, niin tää on, he ovat hyvin oleellinen ryhmä tavallaan sitten. Että heille pitäisi saada tavallaan se sama tieto, mikä on sitten muutosagenteilla, hankkeiden, projektinjohtajilla, koordinaattoreilla. Ja sitten poliittiset päättäjät myös. Eli tavallaan se, hehän sitten loppuviimeksi seuraavassa vaiheessa rahallisesti mahdollistaa tämän tai ei. Eli tavallaan se, että miten me saadaan sitoutettua heidät tähän kehittämiseen ja sitten myös siihen pysyvään muutokseen. Ja siellä tarvitaan tavallaan myös strategiatasolla tehtäviä linjauksia ja sopimuksia siitä, että tähän suuntaan mennään. Ja sitten lista jatkuu varmaan vielä, mutta että mä ajattelin, että te voisitte auttaa meitä ja lisätä tätä listaa meille kanssa. Ja tavallaan myös sitä, että mitä ne asiasisällöt on, mistä tarvitaan. Ja sitten tavallaan noin on, että meidän tarvii varmaan sitten katsoa, että kuka näitä tekee. Osahan näistä tulee varmaan maakuntien osalle vietäväksi eteenpäin myös. Ja sitten vähän sitäkin, että miten te toivotte, että sitä tavallaan sitä tukea tulee. Että se on niin kuin semmoinen asia. Toki me joudutaan myös meidän, jos ajatellaan Terveyden ja hyvinvoinnin laitosta, meillä on aika iso määrä väkeä sidottuna tähän, mutta se on myös vain määrämitta. Eli tavallaan, että me ei ihan pystytä, että me joudutaan tavallaan ehkä myös huomioimaan myös meidän omat resurssit. Ja yksi kanava on varmaan se, että mistä me on keskusteltu, kuin Innokylä tulee ehkä tähän mukaan sitten. Mutta tämä keskustelu on hiukka kesken vielä, eli tavallaan, että miten sinne tavallaan tehdään näitä sitten, että ehkä semmoinen ajatus on tällä hetkellä, että tavallaan että sinne tehdään peruskuvaukset esimerkiksi nyt näistä projektisuunnitelmista toimintakulttuurin muutoksen osalta, samoin matalan kynnyksen palvelujen osalta ja sitten erityis- ja vaativan palvelujen osalta. Ja sitten tämä ei ehkä taitu siihen, että te käytätte tätä niin kuin työalustana. Mä oletan, että teillä on ehkä työalustoja siellä kuitenkin maakunnissa, mutta mutta sitten tavallaan se, että tavallaan ne varmaan ne ehkä ne niin kun ehkä välituotokset ja lopputuotokset. Et siitä on ehkä hiukan pohdittu sitä, että onko ne sitten ne, niin silloin tavallaan me nähtäisiin, että mihin vaiheeseen niin kun eri maakunnissa myös ollaan niin kun päädytty sen saman käsikirjoituksen pohjalta. Eli tavallaan, ja sitten tavallaan myös niin kuin näkyviin tulee silloin, että jokainen voi käydä katsomassa, että tavallaan kun mä tiedän sen, että esimerkiksi pääkaupunkiseudulla pitää tehdä erilaisia ratkaisuja, pohjoisessa on välttämätöntä tehdä täysin erilaisia ratkaisuja, siellä on etäisyydet ihan jotain muuta. Siellä ei puhuta enää 100 kilometristä, se on ihan pikkujuttu. Ja sitten on tavallaan saaristo ja kaikki nämä, että näissä tarvitsee tehdä vähän erilaisia ratkaisuja kuitenkin, niin tavallaan, että ne pystyttäisiin niin kuin tavallaan tuomaan tänne näkyviin. Noin. Ja sitten tavallaan meillä on tällä hetkellä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on auki kysely teille, eli 21.12. asti, että sinne voisi kirjoittaa ihan sitä, että miten te näette tämän asian, tämän tukiasian. Toki voitte ihan henkilökohtaisesti laittaa postia meille myös. Ja samoin varmaan Mariana X voikin tulla sinne päin kanssa tarpeen mukaan. Joo. Ja sitten myös samalla, että tavallaan palautetta syksyn työpajoista toivomme kiitos. Että ne on semmoisia. Mielellään otamme vastaan sitä. Noin. Kiitoksia. Mutta nyt on aikaa kysymyksille vielä ja kommenteille taikka. Miten me meillä on aikaa tässä vielä parikymmentä minuuttia, mutta sitten jos näyttää, että loppuu tavallaan ja haluatte sitten hönkästäkin vähän aikaa tai kiirehtiä kulkuvälineisiin, niin sitten lopetellaan siinä kohdassa, kun olemme valmiita. Onko kysymyksiä? Oli, joo. Haluaisin vielä kannustaa, kun katsoin tuota äskeistä matriisia,
niin lisäämään sinne tukikohtaan myös tuonne alaspäin sitten järjestöt. Joo. Koska se ei riitä, että järjestöjen ne toimivat verkostot kootaan johonkin tiedostoon. Kyllä järjestöt täytyy olla siellä ihan koko ajan mukana. Ja siihen se niin paljon vaihtelee ja kuitenkin maakunnittain, että kuinka myönteisesti järjestöihin suhtaudutaan, niin ajattelen, että siihen yhteistyön tukemiseen niin kaipaisin kyllä työtä. Tavallaan ajatteleksä, että se on, niin kuin, se on joka tapauksessa, kun mä ajattelen, että se meidän ajatus on se, että tavallaan, että jos ja kun me verkostoidaan, niin me verkostoidaan, mä tarkoitin siellä hankkeiden toimijoilla niitä kaikkia toimijoita. Eli jos ajatellaan perhekeskuksessa niin toimintamallissa, niin sehän tarkoittaa sotea ja se tarkoittaa järjestö- ja seurakuntatoimijoita ja se tarkoittaa myös sivistystoimen puolta ainakin. No ehkä mulla vaan kiinnitti huomioon kun katsoin noita, että siellä oli nuo virkamiehet ja muutosagentit ja nämä projektityöntekijät, mutta ikään kuin oli, minä nyt vaan kuvittelen edelleen, että järjestöt jatkossa on muuta kuin nimi. Tämä on keskeneräinen, kiitos. Mä en ehkä sano tätä riittävän selvästi, että on vasta niin kuin, me on keritty vähän aikaa vasta täyttämään tätä. Mutta kiitos, lisätään. Oliko muita vielä? Noin. Miettiväisiä ilmeitä näkyy. Mä oikeastaan haluan kiittää teitä kaikkia. Teistä on hyvin moni ollut kaikissa työpajoissa läsnä. Tämä on ollut hirveän antoisa syksy. Mä tiedän, että on tosi tiukka rutistus myös te kaikille maakunnassa toimiville, samoin järjestötoimijoille ja seurakunnan toimijoille. Mitä mä sanoisin, rankka työputki on takana. Ja mä toivon, että te pystytte joulun aikana lepäämään ja juhlimaan joulua läheistenne kanssa. Sitten me vuodenvaihteen jälkeen me jatketaan, miten mä sanoisin, vauhdikkaissa merkityksissä, eikö niin vai miten tämä nyt sanoisi, yhteistä työtä. Ja mä oon hirveän iloinen, että me voidaan tehdä sitä kaikki yhdessä. Kiitoksia tästä päivästä.